kauhetallisesti.
tuossa. Joku se radan huoltolukko tästä. Kaksi viisi kuusi viisi.
Olisiko se hienot maisemat tässä? Sama pistää suoraan sen yli. Eikö sitä voi meillä täkkää? Tässä on tuo vaihtelus. Pikapuute päässä. Maisinkin monta vaihtoa. Tässä on tää hankala. Sitten on tuolla tuossa portaita. Huippu! No juu, näkyy kaikki. Thank you.
tulee tuota yllältä. Niin yllältä tulee tuolta mäen perässä nyt taaskin. Pyllymäräksi. Luikasta. Luikasta lunta. Mä oon vähän niin kuin tulis alas tuolta hetkinen. Mistäs mä oon? Kaltrobikki.